Tämän kokouksen avaaja Paavo Joensuu näyttää olevan uskon puhdistaja Martin Lutherin hengessä. Sillä Martin Luther sanoi aikanaan vuonna 1518, Kristuksen oppi on hänen jumalallinen sanansa. Sen tähden olkoon kielletty muuttamasta kirjaintakaan siitä. On erittäin tärkeä kaikissakin asioissa, että me seuraamme Jumalan sanan antamia ohjeita ja tietenkin erikoisesti niissä asioissa, jotka koskevat etenemistä tällä pelastuksen tiellä ja tietenkin ennen muuta sille lähtemistä. On ilmoitettu, että sanoisin jotakin tässä tilaisuudessa evankeliumin kasteesta ja luen aluksi Matteuksen evankeliumin kaksi viimeistä jaetta, jotka käsittelevät tätä asiaa, joka on sisällytetty Jeesuksen antamaan lähetyskäskyyn. Menkää siis ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni, kastamalla heitä Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen, ja opettamalla heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. Ja katso, minä olen teidän kanssanne joka päivä maailman loppuun asti. Nämä sanat ovat erittäin selvät. Erimielisyys näiden sanojen suhteen koskeekin nimenomaan niiden täytäntöönpanoa. Jopa sellainen erimielisyys, että näyttää siltä, että täydelliseen yksimielisyyteen näiden sanojen todellisesta sisällöstä on erittäin vaikea päästä, ja siihen, mitä nämä tarkoittavat nämä sanat, siihen selvyyteen pääsee vain ihminen, joka ahkerasti harrastaa Jumalan sanaa ja tutkii rukoillen tämän kirjan sanomaa. Kuitenkin on niin, että näiden sanojen todellinen sisältö ei ole ylivoimainen, jos joku rakastaa Raamattua. Mutta rakastaessaan Jumalan sanaa hänen täytyy tulla tässä asiassa sellaiseen kohtaan, että hän hylkää kaikki muut tietolähteet ja inhimilliset selitykset näissä asioissa. Asia on ollut aina vaikea, kun on ollut kysymyksessä Jumalan tahdon täyttäminen. Markuksen evankeliumin 7. luvussa Jeesus puhui eräiden henkilöiden kanssa, joista hän sanoi näin, 6. jakeesta alkaen. Mutta hän sanoi heille, oikein Esaias on ennustanut teistä ulkokullatuista. Niin kuin kirjoitettu on, tämä kansa kunnioittaa minua huulillaan, mutta heidän sydämensä on minusta kaukana. Mutta turhaan he palvelevat minua, opettajien oppeja, jotka ovat ihmiskäskyjä. Te hylkäätte Jumalan käskyn ja noudatatte ihmisten perinnäissääntöä. Niin kuin oli Jeesuksen päivinä, niin on meidänkin päivinämme. Nämä sanat oikeastaan hätkähdyttivät minua tänään siitä syystä, että meidän päivinämme usein käsitellään asioita julkisessa sanassa harhaan johtavasti, ellei tarkemmin perehdy johonkin tekstiin, niin voi yhtäkkiä huomata, että omaksuu, jopa esitti Jumalalle kiitosaiheen asiasta, josta ei sitä olisi sietänyt esittää. Mielessäni on meidän herätysliikkeemme viikkolehti Ristinvoitto, sen tämän viikkoinen numero. Tässä käsitellään Afrikan tilannetta ja päälle kirjoituksena tässä artikkelissa on räjähdysmäinen kristittyjen esiin marssi Afrikassa. Kun minulla on ollut tilaisuus olla tuolla mantereella työssä mukana parisenkymmentä vuotta, niin minä suurin piirtein olen selvillä, minkä laatuista on se räjähdysmäinen esiinmarssi, josta tässä artikkelissa puhutaan. Tämä on lainaus ruotsalaisesta helluntaiherätyksen Dagen-lehdestä, ja tässä sanotaan näin. Kristilliset kirkot kasvavat Afrikassa parhaillaan enemmän kuin koskaan aikaisemmin millään mantereella. Runsaat 6 miljoonaa, noin 6 060 000 afrikkalaista liittyy kristilliseen uskoon joka vuosi. Tämä merkitsee 16 600 uutta kristittyä joka päivä. David Barrett on anglikaaninen lähetystyöntekijä Nairobissa. Hän on työskennellyt noin 15 vuoden ajan uskonnollistieteellisten tutkimusten parissa, erityisesti keskittyen Afrikkaan ja kristin uskoon. Ja sitten tässä jatketaan vielä vähän myöhemmin.
Samalla kun vuotuinen väestö kasvaa Afrikassa on 2,5–3% välillä, kasvaa kristin usko nykyhetkellä noin 5% joka vuosi. Barrett laskee, että 2/5 tästä lisäyksestä voidaan johtaa niistä ihmisistä, jotka jättävät jonkun muun uskon tullakseen kristityiksi. Ylimenevä lisäys johtuu jo olemassa olevien afrikkalaiskristittyjen väestön kasvusta. 6 miljoonasta uudesta kristitystä on siis vuosittain 2,4 miljoonaa sellaista, jotka kääntyvät kristinuskoon jostain muusta uskonnosta. Tämä tilasto näyttää erittäin hyvältä, mutta me voimme kysyä, että mikä on tämän asian todellinen arvo Jumalan edessä, sillä nämä ihmiset ovat, niin kuin tässä on todistettu, kääntyneet kristilliseen uskoon. Mutta tämä kristilliseen uskoon kääntyminen ei todista mitään siitä, että he olisivat kääntyneet elävän Jumalan puoleen ja tehneet parannuksen. Ja tässä on tämän asian ydin, joka aiheuttaa sen, että maailmanlaajuiset lähetystilastot, ne eivät sano mitään totuutta siitä, mikä on tosiasia. 6 miljoonasta kristitystä, jotka ovat tulleet afrikkalaisiin kirkkoihin viime vuonna, on tämän laskelman mukaan 3,6 miljoonaa kirkkoihin kuuluneiden vanhempien kastettuja lapsia. Eikä ole mitään takeita, että näistä ihmisistä koskaan tulee todellisia Jeesuksen seuraajia lukuun ottamatta erittäin pientä prosenttia, niin kuin on käynyt Suomessakin. Tosiasiat ovat siis kokonaan toiset kuin tilastot. Ja meidän tulee nähdä tämä asia erittäin selvästi, voidaksemme käsittää, mistä on kysymys. Sillä kääntyminen kristin uskoon, tuleminen jonkun seurakunnan jäseneksi, pienemmän tai suuremman kirkkokunnan piirissä, se ei vielä ole mitään todistetta siitä, että tämä ihminen olisi rakentanut elämänsä Kristuskalliolle. Apostoli Paavali sanoi aivan selvästi 1 Korinttolaiskirjeen 3:11, sillä muuta perustusta ei kukaan voi panna kuin sen, mikä pantu on, ja se on Jeesus Kristus. Ei siis voida tehdä Jeesuksen seuraajia käännyttämällä ihmisiä kristityiksi. Jeesuksen seuraajat ovat ihmisiä, niin kuin tässäkin luimme, jotka ovat tulleet tämän asian kanssa tekemisiin sillä tavalla, että heidät on tehty opetuslapsuksi, ei inhimillisin keinoin, vaan jumalallisella tavalla, sillä tavalla kuin tämä sana tämän asian ilmoittaa. Suomalaisesta tästä käännöksestä, jossa luin tuon lähetyskäskyn, niin tästähän saattaisi äkisti saada sen käsityksen, että kansat tehdään opetuslapsiksi kastamalla. Vaikkakaan siitä ei saa sitäkään käsitystä, jos sen tarkasti lukee ja ottaa huomioon, että siinä on pilkku tässä lauseessa. Mutta minulla on kädessäni Uusi testamentti, josta sanotaan, että tämä on Uuden testamentin sanatarkka suomennus professori Saari Salon toimesta ainakin toimitettu. Ja hänhän on itämaisten kielten parhaita asiantuntijoita. Ja tämä nimenomainen kohta kuuluu tässä Raamatussa näin. Menkää siis ja tehkää kaikista kansoista opetuslapsia. Alkukielessä ei siis puhuta mitään kansojen tekemisestä opetuslapsiksi, vaan alkukielessä sanotaan selvästi, että tehkää kaikista kansoista opetuslapsia. Ja sen jälkeen ja kastakaa heidät. Tämä teksti on niin selvää, että tässä ei ole mitään, minkäänlaista erehtymisen vaaraakaan olemassa. Ensinnä tehdään kaikista kansoista opetuslapsia ja sitten nämä opetuslapsiksi tehdyt kastetaan. Tällainen järjestys oli apostolisena aikana. Sen tähden meidän tulee täysin ymmärtääksemme evankeliumin kasteen, kun puhutaan vesikasteesta, tehdä itsellemme selväksi tämä asia, millä tavalla apostolisena aikana tehtiin opetuslapsia. On nimittäin hyvin tärkeää tehdä itselleen täysin selväksi, vaikka nyt suurin osa täällä onkin uskovia ihmisiä, ehkä suurin osa kastettujakin. Tämä asia siitä syystä, että nykyisessä opillisessa hämäryydessä tarvitaan paljon ihmisiä, joilla on erittäin selvä näkemys näistä asioista,
kiihkoton, Raamattuun perustuva näkemys, joka ei ole mikään lyömäase, mutta on vapauttava totuus. Kun ajattelin tätä asiaa tänä aamuna, niin tämä on verrattavissa rahan tekoon. Rahaa tehdään laillisella tavalla, sitä lyödään valtioiden rahapajoissa, mutta sitä voidaan myöskin väärentää. Ja samalla tavalla on näiden kristittyjenkin tekemisen kanssa. Näitä voidaan tehdä alkuperäisellä raamatullisella, jumalallisella tavalla, mutta voidaan myöskin väärentää. Ja kun puhutaan kristityistä, niin väärennys on yleismaailmallisessa mielessä niin yleistä, että vain harvat edes käsittävät, että tämä väärennys olisi väärennystä. Ihmisistä on tehty kristittyjä muulla tavalla kuin jumalallisella tavalla. Kun seurataan apostolien teoista, millä tavalla he tekivät opetuslapsia, niin apostolien tekojen 14. luvussa jakeessa 21 on eräs erittäin selvä ilmoitus asiasta. Ja julistettuaan evankeliumia siinä kaupungissa ja tehtyään monta opetuslapsiksi he palasivat Lystraan. Kun he menivät tiettyyn paikkaan, eli Derben kaupunkiin, niin he julistivat evankeliumia ja tällä tavalla he tekivät opetuslapsia. Monta tuli tehtyä opetuslapsiksi tällä tavalla, että heille julistettiin evankeliumia. Usko tulee kuulemisesta. Apostolinen käytäntö oli tehdä Jeesuksen opetuslapsia julistamalla heille evankeliumia. Missään Raamatun kohdassa, Uudessa testamentissa, ei ole pienintäkään todistusta siitä, että seurakunnan jäseniä, eli Jeesuksen opetuslapsia, olisi tehty millään muulla menetelmällä apostolisena aikana. Muut menetelmät tulivat käytäntöön vasta sitten, kun voima alkoi loppua. Sillä nythän on selvää, että tämä sana yksistään ilman Pyhän Hengen voimaa ei saa aikaan tällaisia ihmeitä, että jumalattomista ihmisistä tulee Jeesuksen opetuslapsia, mutta Pyhän Hengen voimassa julistettuna se synnyttää elämän. Ja kun ihmisen sydämessä syntyy uusi elämä, silloin hänet on tehty Jeesuksen opetuslapseksi. Se on evankeliumin vaikutusta. Mutta kun voima on loppunut, niin konstit ovat alkaneet ja ihmisiä on tehty kristityiksi muilla menetelmillä. Ja tästä johtuen, niin kuin aiemminkin täällä olen sanonut, muun muassa Afrikassa, jonka poliittisen heräämisen olen paikan päällä seurannut 20-30 viimeisen vuoden aikana, niin kaikkien terroristiliikkeiden johtajat ovat yleensä lähetyksen koulun käyneitä ihmisiä. Se johtuu vain siitä, että nämä ihmiset on tehty kristityiksi, mutta heitä ei ole tehty Jeesuksen opetuslapsiksi. He ovat vain nimellisesti kristittyjä ihmisiä. Tämä asia saattaa tuntua erittäin kovalta, mutta meidän on tämä asia otettava sellaisena kuin se on tosiasiassa. Sillä ei tässä paljon auta tämän asian kaunisteleminen. Tämä on erittäin tärkeä kysymys meille kaikille. Apostolien tekojen toisessa luvussa on tämä helluntaipäivän kertomus, ja sekin selvästi todistaa, millä tavalla tehtiin opetuslapsia. Tästä nyt ei pidä kenenkään vetää sitä johtopäätöstä, että minä väittäisin, että me voimme tehdä ihmisiä opetuslapsiksi. Me olemme tässä asiassa vain mukana, sillä ilman Jumalan sanaa ja hänen pyhää henkensä se ei käy päinsä. Mutta tie on vieläkin tämä sama. Apostolien tekojen toinen luku, jae 36 ja siitä eteenpäin. Varmasti tietäköön siis koko Israelin huone, että Jumala on hänet Herraksi ja Kristukseksi tehnyt tämän Jeesuksen, jonka te ristiin naulitsitte. Nämä ovat viimeiset sanat saarnassa, joka pidettiin. Ja niin kuin tässä havaitsitte, niin se oli saarna Kristuksesta. Koska Jeesuksen opetuslapset ovat aina olleet ihmisiä alusta lähtien, jotka ovat kuulleet sanoman Kristuksesta ja tämän sanoman voimasta, heissä on alkanut tapahtua jotakin. Niin tässäkin tapauksessa, ja seuraus oli seuraavanlaatuinen, kun he tämän kuulivat, saivat he piston sydämeensä ja sanoivat Pietarille ja muille apostoleille, miehet, veljet, mitä meidän pitää tekemään?
Niin Pietari sanoi heille, tehkää parannus ja ottakoon kukin teistä kasteen Jeesuksen Kristuksen nimeen syntienne anteeksi saamiseksi, niin te saatte Pyhän Hengen lahjan. Sillä teille ja teidän lapsillenne tämä lupaus on annettu ja kaikille, jotka kaukana ovat, ketkä ikinä Herra meidän Jumalamme kutsuu. Erittäin selvää puhetta, evankeliumin vaikutus, kun sitä julistetaan, on parannus. Ja vain tämän parannuksen kautta tullaan Jeesuksen opetuslapseuteen. Se on mielenmuutos, jossa ihminen menee itseensä, katuu syntejänsä ja tahtoo niistä luopua, Lutteria jälleen lainatakse. Jeesuksen opetuslapset, ne jotka ovat hänen todellisia opetuslapsiaan, ne ovat aina tulleet tähän opetuslapseuteen parannuksen kautta. Ja sen tähden on kirjoitettu, parannusta syntien anteeksi saamiseksi on saarnattava kaikille kansoille alkaen Jerusalemista. Opetuslapset käsittivät tämän asian niin selvästi, että apostoli Paavali itse ilmoitti Korinton seurakunnalle ensimmäisen kirjeensä ensimmäisen luvun 17. jakeessa, sillä Kristus ei lähettänyt minua kastamaan, vaan evankeliumia julistamaan. Tästä voisi äkkinäisesti vetää sen johtopäätöksen, että eikö Paavali hyväksynyt kastetta sitten ollenkaan. Kyllä hän hyväksyi kasteen, mutta hän ei tehnyt opetuslapsia Kristukselle kastamalla. Kun Kristus ei lähettänyt häntä kastamaan, vaan julistamaan evankeliumia. Kaikki ne, jotka olivat lähteneet Jeesuksen nimenomaisesta käskystä tai sitten alkuseurakunnan aikana Jumalan valtakunnan työhön, he kulkivat tätä tietä. He tekivät Jeesukselle opetuslapsia sanan saarnan kautta. Ja sen tähden apostoli Paavali sanoi aivan selvästi, että häntä henkilökohtaisesti ei edes lähetetty kastamaan ollenkaan, vaan evankeliumia julistamaan. Ja ei sitäkään puheen viisaudella, ettei Kristuksen risti menisi mitättömäksi. Sillä se sanoma, joka uudesti synnyttää, tekee ihmisestä Herran opetuslapsia, se on sana rististä ja verenvoimasta, vielä meidänkin päivinämme. Vain sillä tavalla tullaan Jeesuksen opetuslapseuteen, että sana Jeesuksesta ja hänen verensä voimasta tuo anteeksi annon parannukseen taipuvalle sydämelle. Tahtoisin kysyä sinulta kuulijani, oletko sinä tällä tavalla tullut Jeesuksen opetuslapseksi? Jalmari Kukkula jo sanoi, että hän on tullut. On erittäin tärkeää, että kaikki muutkin tekevät tämän asian selväksi itselleen. Sillä tässä asiassa ei kannata harrastaa itsepetosta, sillä jos tässä asiassa joku on petoksessa, niin hän tulee olemaan petoksessa iäisesti. Hän ei voi tulla perille Jumalan valtakuntaan. Tämän kanssa, mitä tässä nyt on sanottu, pitävät yhtä Raamatun sanat monet muutkin. Jaakobin kirjeessä ensimmäisen luvun 18. jakeessa sanotaan, tahtonsa mukaan hän synnytti meidät totuuden sanalla. Ei sanota, että hän synnytti meidät Jumalan valtakuntaan kasteessa. Tätä asiaa ei koskaan pidä käsittää niin. Minä en tässä puhu nyt mistään kasteesta erillisenä ilmiönä, vaan minä puhun kaikista kasteista, olkoon kysymys sitten pienten lasten kasteista tai aikuisille suoritettavasta uskovien kasteesta, niin niissä ei kummassakaan ole sellaista voimaa. Ihmisen täytyy syntyä totuuden sanasta. Se on Kristuksen evankeliumin kautta. Meidän ei tule vesikasteeseen sellaista sisällyttää, mitä siihen ei ole sisällytetty pyhissä kirjoituksissa. Tämä on erittäin tärkeää muistaa niidenkin henkilöiden, jotka kuuluvat tähän seurakuntaan. Ja tässä asiassa voidaan mennä vähän ylitse totuuden joka laidallaan. Tämä on suuri kysymys. Apostoli Paavali sanoi itse ensimmäisen korinttolaiskirjeen 4 ja 15. Minä synnytin teidät Kristuksessa Jeesuksessa evankeliumin kautta. Ja Pietarikin, jos otamme vielä kolmannen huomattavan henkilön, niiden joukosta, jotka varmasti tiesivät, mitä Jeesus kaste käskyllään tarkoitti, sanoi näin ensimmäisen kirjeensä ensimmäisen luvun jakeessa 22 ja 23. Puhdistakaa sielunne totuuden kuuliaisuudessa vilpittömään veljen rakkauteen ja rakastakaa toisianne hartaasti puhtaasta sydämestä,
Te, jotka olette uudesti syntyneet, ette katoavasta, vaan katoamattomasta siemenestä Jumalan elävän ja pysyvän sanan kautta. Yhtä pitävä kaikkien toisten apostoleiden todistuksen kanssa. Ensimmäinen ja tärkein asia on siis tämä Jeesuksen opetuslapseksi tekeminen, ja se tapahtuu tämän evankeliumin sanan saarnan kautta, kun se vastaan otetaan ja uskossa meihin sulautuu, niin silloin ihminen kokee asian, jota nimitetään nimellä uusi syntyminen. Ja sen jälkeen vasta astuu esille tämä kaste. Tämähän oli niin erittäin selvä jo tässä Raamatun tekstissäkin, että tehkää opetuslapsia kaikista kansoista ja kastakaa heidät. On siis on tullut ihmisiä uskoon ja he ovat tulleet opetuslapsiksi, niin heidät kastetaan. Ja tämän kanssaan pitää yhtä se helluntaipäivän kertomus, jossa sanotaan toisessa luvussa apostolien tekoja, jotka nyt ottivat hänen sanansa vastaan, ne kastettiin. Ei siis alussa kastettu ketään muita, vaan ainoastaan ne, jotka ottivat sanan vastaan. Ja he olivat sitten keskinäisessä yhteydessä, leivän murtamisessa ja rukouksessa ja apostolien opetuksessa. Tässä siis me näemme tämän asian erittäin selvästi, kun kasteesta sitten puhutaan itsestään toimituksena. Niin ensinnäkin on selvää, että tämä sana kaste jo itsestään sisällyttää itseensä sen, kuinka se tapahtuu. Tämän sanan kreikkalainen vastine baptizo on selvää, se merkitsee upottaa. Kastaa upottamalla. Tähän sanaan alkukielessä kuuluukin aivan selvästi upottaminen. Ei sitä voida ensinkään selittää muulla tavalla kuin että se merkitsee sitä, että upotetaan. Syy, minkä tähden tämä on upotus, joka muutamia sitten näyttää kauhistuttavan, ja kyllähän se voikin olla, jos on kovin kylmää vettä. Meillä onneksi on täällä lämmityslaitteet niin, että ei tarvitse sitä peljätä. Mutta roomalaiskirjeen 6. luvussa, 4. jakeessa on yksi ilmoitus, minkä tähden se täytyy olla baptizo, eli upottaa. Niin olemme siis yhdessä hänen kanssaan haudatut kasteen kautta kuolemaan. Erittäin selvä sana, haudatut. Jos joku haudataan, niin sitä ei saa näkyä ollenkaan, se täytyy panna pinnan alle. Sinä tarvitse mitään teologisia selittelyjä, mitä tämä asia tarkoittaa. Se tarkoittaa sitä, että jos jostakusta on tullut Jeesuksen opetuslapsi, niin hän on kääntänyt selkänsä tälle maailmalle ja synnille. Ja hän on päättänyt, minä seuraan Jeesusta. Hän on parannuksessa päättänyt, että hän ei seuraa syntiä ja maailmaa. Hän on kuollut synnille ja maailmalle. Hän on tehnyt tällaisen tahdon päätöksen ja sen tähden menee kasteelle, että vanha haudataan tässä esikuvallisessa toimituksessa ja uusi nousee sieltä Kristuksen kanssa. Joskin sitten jälkeenpäin kaikki nämä kastetut havaitsevat, että riita jäi vielä sittenkin tämän vanhan ja uuden välillä olemaan ja siitä johtuu sitten uskon kilvoitus. Mutta Uusi testamentti ei missään kohdassa tunne muuta kuin upotuskasteen, joka suoritetaan uskoville ihmisille. Tämä on niin yksinkertainen asia, että kuka tahansa, joka haluaa tästä asiasta saada selvän, niin lukemalla Uuden testamentin tulee täysin vakuuttuneeksi, että asia on näin. Myöskään ei koskaan kastettu ketään muita, paitsi vahingossa kerran, niin Raamattu kertoo, kun oli eräs noita Simon. Ja evankelista Filippus, kun meni innoissaan kaikkien lahjojensa kanssa julistamaan evankeliumia ja tuli ihmisiä uskoon ja valtavia ihmeitä tapahtui, niin erehdyksessä kastoivat noita Simoninkin. Sellaisia erehdyksiä on tapahtunut, mutta se selvisi, kun veljet Jerusalemista tulivat asiaa tutkimaan. Se, että jos sattuu sellaisia erehdyksiä, että joku kastetaan, eikä hän ole oikein ja vielä tullut uskoon, vaan sydän on kiinni vääryyden siteissä, niin kuin sillä noidalla oli, niin se ei tee tyhjäksi tätä periaatetta, että totuutta tulee pyrkiä noudattamaan virhepisteistä huolimatta. Me myönnämme, että tämänkaltaisia virheitä on
saattanut tapahtua. Mutta joka tapauksessa alkuperäinen järjestys oli tämä. Apostolit vetosivat, apostolien tekojen 2:40, ihmisiin ja sanoivat, antakaa pelastaa itsenne. Ja jotka nyt ottivat tämän sanan vastaan, heidät kastettiin. Voitte tarkistaa tämän apostolien tekojen 2:luvusta. Ja tähän perustuu niin sanottu herätyskristillisyys. Tähän perustuu yleensä vetoaminen, antakaa pelastaa itsenne. Eihän sitä aina tarvitse esittääkään, sillä usein tulee ihmisiä, jotka sanovat, että millä tavalla voisi pelastua. Mutta kun vedotaan, antakaa pelastaa itsenne, niin se oli apostolien tapa. He julistivat ja sitten he vetosivat. Ja ne, jotka ottivat tämän sanan vastaan ja kehoituksen, niin heidät kastettiin. Eri asia on sitten, että koska ihminen voidaan kastaa. Tästähän on ollut aika paljon erimielisyyttäkin oikeastaan. Apostolien tekojen 16. luku, jae 33, kertoo eräästä miehestä, joka kastettiin aika nopeasti. Ja hän otti heidät mukaansa samalla yön hetkellä ja pesi heidän haavansa, ja hänet ja kaikki hänen omaisensa kastettiin kohta. Tämä mies oli sinä yönä pelastunut, hän oli vangin vartija. Ja hänet kastettiin kohta. Tästä voitaisiin vetää se johtopäätös, että nyt kun joku tulee uskoon, niin se pitää kastaa kohta. Jos samoissa olosuhteissa kuka tahansa tulee uskoon kuin tämä Filippin vankivartija, niin minäkin olen samaa mieltä, että kastetaan vaan kohta. Jos vankilan perustukset järkkyvät ja kahleet kirpoavat vankeilta, rukouskokous tuottaa sellaisen tuloksen ihmeen kuin tämäkin, niin joka siinä sitten tässä ihmeen ilmapiirissä kääntyy ja tekee parannuksen, niin kuin vankivartijakin, niin kastetaan vaan. Enkä edes usko, että kenelläkään olisi ollut otsaa olla kastamatta ja sanoa tälle vankivartijalle, että odottelen nyt vähän aikaa, sillä tapaukset olivat sitä suuruusluokkaa, että ne antoivat valtuutuksen tämän kaltaiselle toiminnalle kastaa kohta. Aivan samanlainen ja tähän verrattava tapaus oli apostolien tekojen 10. luvussa, silloin kun ensimmäinen eurooppalainen perhe tuli uskoon pakanalähetystyön vaikutuksesta, jonka aloitti apostoli Pietari. Apostolien tekojen 10:44 ja siitä eteenpäin. Kun Pietari vielä näitä puhui, tuli pyhä henki kaikkien päälle, jotka puheen kuulivat, ja kaikki ne uskovaiset, jotka olivat ympäri leikatut ja olivat tulleet Pietarin mukana. Hämmästyivät sitä, että pyhän hengen lahja vuodatettiin pakanoihinkin, sillä he kuulivat heidän puhuvan kielillä ja ylistävän Jumalaa. Silloin Pietari vastasi, ei kaiketi kukaan voi kieltää kastamasta vedellä näitä, jotka ovat saaneet pyhän hengen niin kuin mekin. Tekstiyhteys selvästi osoittaa, että apostoli Pietari suostuessaan siihen, että tämä italialainen upseeri Cornelius ja kaikki ne, jotka puheen kuulivat ja kykenivät sen vastaan ottamaan hänen kodissaan, kastettiin heti kohta, kun he olivat tulleet uskoon ja saman tien täyttyneet pyhällä hengellä. Ilmeistä, että tätä pakana perhettä ei juutalainen Pietari olisi suostunut edes kastamaan, elleivät he olisi täyttyneet pyhällä hengellä raamatullisin merkein. Mutta tämä oli historian, oikeastaan pelastushistorian suuri käännekohta. Ja molemmat nämä tapaukset, niin vankin vartijan kuin tämänkin Korneliuksen huoneessa sattuneen tapahtuman ilmapiiri, se oli sellainen valtaisa hengen voiman osoitus ja ilmapiiri, jossa ei ollut sijaa epäilyksille. Mutta nyt voi olla niin, että joku tekee parannuksen ja kääntyy, etsii pelastusta niin kuin sanotaan. Ja sitten ei ole tällaista valtavaa uskon ilmapiiriä, eikä edes todisteita, että onkohan tämä ihminen uskovainen vai ei. Tämä selittää sen, että on ihmisiä, jotka ovat pyrkineet kasteelle eikä päässeet. Naimi Ahvenainenkin sanoi 3 kertaa pyrkineensä Helsingin Saalemissa ja Eino Manninen eväsi 4. kaet kastoivat. Hän oli niin vilkas, niin kuin tiedätte, nyt jo vanhemmiten vähän hiljentynyt, niin että silloisella Helsingin Saalemin johtajalla Eino Mannisella oli syytä epäillä, että kuinkahan tämän naisen uskoontulon kanssa on, ja sen tähden hän sanoi, että odotetaan vähän.
Jotkut voivat ottaa niin ahtaasti evankeliumin ilmoituksen, että siinä on jotakin väärää, jos odotetaan. Mutta Matteuksen evankeliumin 3. luvussa on yksi sellainen esimerkki, jossa Johannes Kastaja vaati suorastaan jotakin näiltä ihmisiltä, jotka kastetaan. Mutta nähdessään paljon fariseuksia ja sadukeuksia tulevan kasteelle, hän sanoi heille, te kyykäärmeitten sikiöt, kuka on neuvonut teitä pakenemaan tulevaista vihaa, tehkää sen tähden parannuksen soveliaita hedelmiä. Tässä tapauksessa oli kysymys vain siitä, että jostakin syystä, koska Johannesta pidettiin profeettana, nämä fariseukset halusivat kastattaa itsensä, mutta tämä kastaja, jolla oli hengen kautta näkökykyä, hän näki, että nämä ihmiset olivat muuttumattomia sydämeltään. Ja siitä syystä hän vaati ensinnä nähdä parannuksen hedelmää näiden ihmisten elämässä. Me olemme joutuneet tämän asian kanssa tekemisiin Afrikan lähetystyössä. Olemme nähneet satoja ihmisiä, jopa tuhansia tulevan uskoa, jotka heti kohta täyttyvät pyhällä hengellä, ne kastetaan. Mutta sitten on ollut ihmisiä, jotka ovat lähteneet mukaan. Siitä syystä, että afrikkalainen yleensä käsittää, että johonkin kristilliseen kirkkoon mukaan pääseminen on ylennys. Se on etenemistä sivistyksen tiellä, koskapa lähetykset ovat vieneet koulutuksen ja sosiaalisen ajattelun nykyaikaisessa mielessä mantereelle. Afrikan mantereelle, niin he käsittävät, että jos joku on jonkun kirkkokunnan jäsen, niin se ei ole enää takapajuinen siinä mielessä, kun vanhan Afrikan mies ja nainen, se on edistynyt. Ja siitä syystä on pitänyt tarkkailla tuhansia ihmisiä ennen heidän kastettaan, ei ainoastaan viikon tai kaksi, jopa kuukausia. Että saataisiin selville se asia, onko todellinen parannuksen hedelmä. Ei siis ole mitenkään epäraamatullista. Tämän kaltainen tutkiminen, että näkyykö parannuksen hedelmä, varovaisuus näissäkin asioissa saattaa olla tarpeen, mutta kaste on täysin selvä, upotuskaste uskoville kuuluva. Tämä ajoitus sitten on vähän eri asia. Suomessa on useimmiten niin, että ihmiset odottavat mahdottoman kauan, koska heillä on hirvittävän vaikea lähteä vesikasteelle raamatuitten mukaan. Syynä ovat suvut ja tuttavat ja perinnäiskäsitykset. Sen tähden meidän oloissamme useimmat joutuvat tämän kasteasian kanssa jopa hirvittävämpään taisteluun sielussaan kuin varsinaisen parannuksen teon kanssa. Ja tarvitaan paljon esirukouksia uskoon tulleiden ihmisten puolesta, joille raamatun totuus jo on selvillä, mutta monet siteet ovat estämässä tämän askeleen ottamista. Me emme siis rakenna otollisuutta Jumalan edessä kasteen varaa. Haluan vielä sanoa tämän asian, koska ainoa perustus on Kristus. Ja Jumala ei ole antanut meille mitään oikeutta tehdä vesikasteesta, ei edes raamatullisesta uskovien kasteesta toista perustusta. Mutta me olemme yhtä hyvin vakuuttuneita, että tämä on ainoa Uuden testamentin tuntema kaste. Kun vesikasteesta puhutaan, niitä ei ole kahta. On vain yksi, ja se on uskovien kaste. Kuka tahansa voi tämän asian tehdä itselleen täysin selväksi, niin kuin sanoin, tarkastamalla, mitä tästä asiasta sanotaan Uudessa testamentissa. Nyt luen vielä tähän loppuun mielenkiintoisen kohdan, sillä vasta sen jälkeen sitten, kun on evankeliumin saarnan kautta ihminen tullut uskoon ja hänet on kasteessa liitetty paikalliseen uskovien seurakuntaan, niin sitten vasta seuraa opetus, niin kuin Jeesus sanoi, ja opettamalla heitä pitämään kaiken, minkä minä teille olen sanonut. Tämä on erittäin täsmällisesti ilmoitettu raamatussa, joka minulla on kädessäni, The Living Bible, elävä raamattu, englanninkielinen, joka selvittää tätä asiaa aika perusteellisesti. Ja tässäkin on tämä loppu, mutta vielä tämän opetuksen osalta selvempi kuin tuossa Saarisalon Uudessa testamentissa, jonka Vapaa evankeliumisäätiö on toimittanut. Tämä teksti kuuluu näin. Sen tähden menkää ja tehkää opetuslapsia kaikista kansoista, kastaen heidät
nimeen Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen, ja sitten opettaen näitä uusia opetuslapsia tottelemaan kaikkia niitä määräyksiä, jotka minä olen teille antanut. Tässä se on sanottu erittäin selvästi, sillä onhan täysin johdonmukaista, että tällä tavalla asia alun päättäen sanottiinkin, kun Jeesus antoi tämän käskynsä, ja tällä tavalla tämä asia käsitettiin. Ensin ne ihmiset parannuksen kautta tulivat uskoon ja Jeesuksen opetuslapsiksi, sitten heidät kastettiin, ja sen jälkeen näitä uusia opetuslapsia muiden ennen uskoon tulleiden kanssa opetettiin pitämään kaikki, mitä Jeesus oli käskenyt. Tämä on apostolinen järjestys Uuden testamentin seurakunnasta, sen synnystä, sen omaksumasta kasteesta ja myöskin seurakunnassa tapahtuvasta opetuksesta. Olen nähnyt tarpeelliseksi vähän näin monisanaisesti tätä asiaa käsitellä siitä syystä, että tämän päivän tai tämän viikon ristinvoitossa ollut artikkeli Afrikan lähetystyöstä oikein täräytti minun henkeäni ja minulle tuli Herran sana Matteuksen evankeliumin 23. luvusta, jonka luen teille tähän loppuun. Sillä sain tämän sanan Jumalalta ennen tähän kokoukseen lähtöä. Voi teitä, kirjan oppineet ja fariseukset, te ulkokullatut, kun te kierrätte meret ja mantereet, tehdäksenne yhden käännynnäisen. Ja kun joku on siksi tullut, niin teette hänestä helvetin lapsen kahta vertaa pahemman kuin te itse olette. Jos tämä oli totta juutalaisuudesta, niin tämä on totta myöskin nimikristillisyydestä kautta koko maailman. Maat ja mantereet on kierretty, että tehdään käännynnäisiä, joista sitten tulee helvetin lapsia. Minkä tähden? Koska heitä ei ole evankeliumin sanan saarnan kautta johdettu parannukseen ja Jeesuksen todelliseen opetuslapseuteen, vaan heidät on johdettu nimikristillisyyteen. Tämä on kristikunnan nykyinen ulospäin näkyvä kuva ihmisistä, jotka on tehty käännynnäisiksi ja nimikristityiksi. On aika Jumalan seurakunnan herätä. Ja julistaa totuuden sanaa kaikessa rakkaudessa ja nöyryydessä, sillä Jumalan armoa se on, jos tämän uskonnollisen pimeyden keskellä jollekin totuuden sana selviää niin pitkälle, että uskaltaa lähteä Jeesusta seuraamaan opissa ja elämässä. Ja tähän meitä Jumala jatkuvasti auttakoon. Aamen.